Ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään mulla on vieraana menestynyt, komea, hyvä jätkä nimeltä Ville Galle. Mitä äijä, kaikki hyvin. Kiva nähdä. Kiva päästä tänne. Kyllä vitus. Mulla oli frendi, oli personal traineri. Treenattiin tossa Vantaalla ja kun mä asun tässä Kalasatamassa, niin mä ajattelin, että mä en jaksa aina ajella sinne. Käytiin oikeastaan niin kuin ne tietyt liikkeet vaan läpi. Osaa vähän vetää hyvin kyykkyä, ettei mene selälleen ja tolleen. Mäkin voin auttaa sua, jos tarvit jostain apua. Mäkin on 4 vuotta varmaan käynyt nyt salilla. Joo. No, mut kohta sä näet, millaista rämpimistä tää mun salivetäminen on. Kyllä, videossa. Mitä sä haluat treenaa? Ei, mulle käy kaikki. Pelkät kädet tai sit selkähauis. Mikä sulle maistuu? Vetopäivä. Mulla on vähän siivet vielä vajaat. Niin. Mulla on oma treeniappi, niin mä katson sieltä on treenit. Mä oon laittanut sinne, että ihmiset ostaa sitä. Se on ihan hyödyllinen. Käyn täällä salille, että näkee ihmisiä. Jep. Silleen, että sosiaalistuu. Niin. Mulla on ainakin sellainen ongelma, että mulla on vaikea puhua tietysti randomeille. Nytkin tietysti vähän stressaa. Okei. No mut kato. Mut siihen tottuu. Lähtee. Sitten kun pyörii tuossa 15 vuotta kadulla, siihen tottuu. Pitää tulla sinne futistreeneihin vaan, niin siellä ainakin näkee vähän jotain tuota omettaa julkiksi artisteja. Niin. Siellä ei, ainakin vittu suoraan vaan. Kaikki ihan normityyppejä, eihän siinä silleen mitään. Samanlaisia mikkihiiriä. Köydettää vähän ottaa soijaa. Täällä on treeniopissa on kaikki niinku. Okay. Mä oon laittanut tän hitomontari treeniohjelmaan. Miten toi sit niinku silleen? Joku ostaa ton sulta. Joo, se ostaa, sit se saa kaikki niinku auki. Silleen täällä on rasvanpolto-ohjelmia, ruokavalioita, paljon muuta. Silleen, että mähän on niinku urheilu aina ja niinku jollain tavalla oli kiva tulla tähän sunkikkaan nyt vähän tälleen. Mä tiedän, että sulla on nuori seuraajia, niin me ollaan Jarenkaan just aloitetaan keskonkaan semmonen kampanja, että liike on lääke. Joo. Niin sit kun mä olin tossa just Rögenkikkaan juoksee Cooperia ja kaikkea, että on kiva niinku jotenkin tsemppaa nuoria niinku sporttaa, että se on tosi tärkeet. Et kun tuolla näkee noita tilastoja, että kuinka vähän jengi niinku kun nykyään liikkuu, niin te ja kaikki muut teette tosi hyvää duunia. Niin. Jos me täällä saadaan joku tyyppi innostua salille, niin mun mielestä se on se juttu. Käykää salille. Se on ihan sama mikä urheilulla on, niin urheilkaa oikeesti. Terveys vaan kaikki. Vaikka olla vitusti flyys ennen kuin 30. Niin, sit pitää. 30 niin pitää jäädä eläkkeelle. Kyllä, niin, saa 30 se ikäposkella. Niin, mitä se Gettoman sanoi, että rantatontti ja pystyy nauttiikin välillä. Jep. Että onks niinku tiukkaa silleen, että voi ottaa pari hiivaa silloin tällöin. Kyllä mä vaan. En mä silleen mieti boraksenkaan kannat silleen, että se on liikaa haittaa, jos mä otan pari bissää. En mä silleen kiinnosta. Musta tuntuu, että nää tämmöset isot tilat oli ennen jotain onneloita sun muita. Nykyään mä oon käynyt perjantai-iltasi täällä, niin hengi laittaa vähän parempaa päälle ja tulee tänne vähän kattelee kissaa. Ja tiedätkö, shakerit heiluu, mutta ei ole enää viinaa, vaan niinku, jengi haluaa voida hyvin. Se oli vuosi sitten, että sali tuli varmaan niinku trendiin silleen hitosti, ainakin TikTokissa huomasi. Mutta mä oon onnellut, että mä aloitin ennen sitä trendiä, niin pystyn alkaa valmentaa vähän niinku nyt jo niitä aloittelijoita, niin sitten se on mullekin hitoilla. Siisti. Ja siis mikä parempaa, tiedätkö, niinku, vaikka itselläkin silleen, että harrastuksessa tulee ammatti. Että niin kuin mä tein niin kuin musaa silleen friendien kanssa ja sitten yhtäkkiä asiat menee miten menee ja sitten siitä tulee homma ja lähtee vähän niin kuin silleen just niin kuin mä sanoin, että olette nuorena nyt lähtenyt yrittämään, niin mäkin olen kyllä oppinut Jaren kanssa aika kantapää kautta kaikki. Että. No ei ole ammattimies. No pikkuhiljaa, mutta kyllä siinä on niin kuin kilsoja takana. Niin kuin. Mä katsoin sen sun dokkarin silleen vuosi sitten. 2 kertaa putkea oli hiton hyvä. Vitun motivoiva, hyvä niin kuin tarina. Tuo oli sielläkin vissiin rankkoja aikoja välillä. On, ja siis niinku just se, että sen oppii ja niinku, että se jaksaa jonkun aikaa niinku, silleen painaa 24/7 ja ryyppää ja hölmöillä, mutta niinku, nyt mä alan olemaan siinä ja sitten, että kivempi voida hyvin. Ja niinku, et. Mä muistan sen yhden aamun oikeastaan, mikä muutti sen, että kun mä en päässyt enää niinku, ylös ja mä jouduin niinku, peruun mun palaveri sen takia, että mä olin vaan väsynyt. Ja sitten mä ajattelin, että nyt mun pitää niinku, valita siitä, että jatkaanko mä tätä bailaamista vai alanko mä niinku, laittaa duunit edelleen ja sitten siitä pikkuhiljaa niinku, vähennä. Kyllä tuossa 10 vuotta aika kovaa painettiin. Et mä voin sanoa, että joskus ehkä voi kertoa enemmän. Niin. Niin kuin. Entä nykyään? Ryyppäätkö paljon nykyään? Perjantaista tai lauantaista? No, mä oon ruvennut niin kuin silleen valitsemaan. Et kyllähän tässä niin kuin musa-alalla olisi koko ajan jotain kekkeitä niin, ja muita. Mutta niin mä oon niin kuin nähnyt ne. Et kyllä nyt niin kuin lauantaina mun yksi edustama artisti on siellä kilpailemassa. Niin kyllä mä sinne lähden springipää vähän juhliin ja otan pari maljakkoa siinä. Mutta ei sitä tarvii aina aamu 6 enää painaa. Ei tarvii. Se on hyvä pikku. Vittu. Äijä, kammotikka, vittu mitkä haulikat, vittu, boom, nice. Mä oon nyt alkanut pitkästä aikaa syömään vasta kunnolla. Mulla oli vähän aikaa sitten silleen, että 2 kuukautta mä söin pelkkää niinku paskaa. Mä kävin ulkon syömässä paljon, mä söin himas vaan niinku jotain männäriä tai jotain tällaista. Aulikko se ottaa sitä.
PT Vatanen vittu. Varo. PT, mä oon tulos. Niin. Testotiimo, täältä ollaan tulos. Testokin lähti Brasiliaan, mulle jäi Suomi vittu yksin. Kaksi vielä ainakin. Vittu kunnon puristus loppuu nyt. Nyt on nätti. Tuo oli kova. Testa. Nää on vittu haulikot, hä? Kunnon podi. Näin tossa on. Ei mulla. Ei, tuo on hyvä. Mä tein yleensä silleen, että 2-3 sarjaa, yksi lämpö, sitä ei lasketa. Joo. Se kerkee hyvin vittu. Ai ja fresh katti vittu, hä? Kävi just teille, oli pakko. Kypärä iiris. Onko sulla tatskaa muuta silleen paljon? On, mulla on vähän semmoista niinku... Inside juttua. Se linnatatska type, että meillä oli silloin aikoinaan, kun oltiin räppipäissä, no. Niin sitten tota... Mun frendi harrasti tatskailua, niin se on piirtänyt mulla ympäri ja kaikkea. No. Mulla on kaikki hölmöä juttuja. Mulla on itellä tos ensi viikolla. Mä otan tohon rintaan, semi on piissi. Joo. Ja tohon. Mulla on just silleen niinku... No mä oon nähnyt jossain kuvassa. Hölmöä juttu. Tässä ei nyt pysty peltipaljaan vielä vetämään, mutta pari kuukautta mä otan tuon Roy Reinin tosta noin, niin mä oon tikkarissa. Otetaan joskus, joskus otetaan toinen treeni, niin voidaan katsoa, että ei ole kasvanut enemmän kuin mä varmaan. Onko sun niinku hyvältä? Tenssi, mulla on vähän ikävästä, mutta kerran mä oon vaihtanut, niin en mä nyt takas mene. Ja sitten ei kellastu hampaan, näin kuuma hampaan. Tilake kellastu, että täällä yksi hammas vähän enemmän kuin muut. No niin. Vittu mäkin haluan tollasen. Tuohon. Ei mitään tehdä, vähän duunia ja sit vasta. Tässä pitäisi jossain tuntua, kun puristat. Just näin. Siellä luut kolisee. Ei ollut hyvä hajovesi. Thanks. I'm in the whip with a thotty, looking like Scabby, she got a body, ay. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cardi J's. Aja sitä varsaa. Vittu täysi. Paljon pitää yrittää ja suurimmassa on niinku epäonnistumisia, mutta sitten kunhan jaksaa vaan ja niinku pysyy nöyränä niiden juttujen edessä, että tehdä paljon duunia. On se sitten mikä laji vaan, on se sitten tämä salin vetäminen tai musan tekeminen, niin se on 24/7, sun visio pyörii päässä, miten sä pystyt parantaa sun bisnestä, miten sä oot huomioon parempi niin kuin jollain tavalla. Onko sulla ikinä ollut sellaista, että sulla olisi joku burnout, että ei vaan vittu lähde? Joo, niin kuin... varmasti on. Sitten jollain tavalla, sit kun sä joudut sinne niin kuin kierteeseen, niin sit sieltä, niin kuin, sun on pakko vaan koko ajan niin kuin tuottaa periaatteessa sitä sisältöä ihmisille. Koska tässä nykypäivänäkin niin kuin tuntuu, että tämä kiihtyy vaan tämä koko ajan, että pitäisi tulla koko ajan lisää uusia niin, ideoita, niin. Uusia juttuja, uusia videoita. Ja koska koko ajan tulee uusia tekijöitä, niin pakko tietysti pistää itsekin hanaa vaan, ettei jää minkään jalkoihin. Niin siksi toi on niin helkkarin kova, että sit jollain tavalla, että harva pystyy pitämään sen oman päänsä ja sen oman visionsa ja uskoa siihen, kun kaikki katsoo vähän, että miten tuo naapuri tekee. Ja hitto, tuolta taas tulee joku uusi ja vähän tuoreempi. Et niinku, se on tosi, tosi raskas tänä päivänä, on se sit mikä ala vaan, et varsinkin tuossa musa-alallakin, niin tuntuu, että joka viikko tulee uusi hitti. Ja niinku. Siitä huomaa musa-alasta, huomaa TikTokista, että siinä on niinku vitusti kilpailu. Niin. Ennen silleen tehtiin albumi 2-3 vuodessa, nykyään sun pitää joka vuosi tulla albumia, niin kuin olla koko ajan tiisaamassa TikTokissa uutta biisiä. Et se on niin kuin tosi, tosi raskasta niin kuin nuoria päivää. Siis tää äijä, 36-vuotias, näyttää rehellisesti 25. Kato. Urheilkaa vielä, että pysytte raikkaana niin sanotusti. Niin. Älkää vetäkö dopea. Ainakaan koko elämä. Noniin. Vittu, arvaa mitä? Äijä, mäkin oon putkari. Oikeesti? Joo. Mä tein tossa kesällä 2-3 kuukautta niitä hommia, mä olin silleen, vittu mä en jaksa enää. Sitten mä lähdin tekemään somea vittu täysin ja silloin mun IG räjähti. Ja... Joo, mutta et se, että et sulla on ollut perspektiiviä semmoisista oikeista hommista. Mm. Sä tiedät, että sä et halua välttämättä sinne. Et nyt sä haluat painaa tässä hanaa, kun sä oot saanut tämmöisen mahdollisuuden. Pakko painaa. Kun se, että sä menet backiin sinne viemäreihin ruuvaan, niin vittu, häh. Se vaan antaa bensaa sulle, kun sä mietit, että never backiin, snickerit jalkaa ja... Vittu esimies pisti, mutta johonkin vittu kaivaa rassaa tai että mulla oli vittu kaikki vaatteet ihan paskat. Nyt se soittaa sulle, että hei, aika hyvät dimmut korvis, veli, mitä menee. Niin. Tuoltaan mun pojille nimmarit, vittu. Mä enää ikin tuu takas. Eiks niin, häh? Epäonnistumisen pelko johtaa epäonnistumiseen. Siisti. Roy tietää. Toi kyllä natsais. Joo, mä sanon tänään, kun mä menen. Joo. Mulla on melkein vittu Ronaldo-nappikset. Mikä paikka? Oikea laita kärki. Okei, äijä tulee Märkäsimon paikalle. Märkäsimon.
Voi mennä hetki vaihtoon. Mä voin näyttää yhdessä pelissä mun taidot, jos ei, mä menen takas sinne vaihtoon. Joo, ihmeessä. Meillä on ollut vähän jätkiä muutenkin reeneissä. Teekö siellä olla nyt pelit? Me aloitetaan katsoa Cliffa-videoa, niin sanoit, että heti alkaa pelit. Joo, Suomen Cupin karsinta ja sitten me lähdetään Romaniaan Eurooppa-peliin. Aha, kova. Tykkäätkö käydä niinku keikoilla tai jossain festareilla? Tai... En mä oikein. Mulla oli mahdollisuus mennä Haavin keikalle tossa yksi päivä, mutta sitten Topias alkoi vähän jännistää. Ja Kostin keikalle pääsis nyt tämän kuun lopussa katsoa meitä sinne. Joo. Tän massille ei käynytkin festareilta missä. Okei. Milloin sulla olisi? Onko sulla blogeilla keikkaa tai jotain? No kyllä, meillä on joka paikassa keikka. Meillä alkaa kiertua nyt tossa maaliskuussa. Pitää tulla tsekiin. Joo, tulkaa ihmiset. Mä otan liput teille, niin tulkaa tsekkaa keikka. Siellä tulee vittu 100 prosenttia. Tää tulee kameralle. Panna nelisilmää ja tulla epoa siihen äijille. Vittu epoa, ai vittu livenä epoa. Vittu unelma. Mä sekoon. Joo. Tuut vetää sinne märkäsi mun riimit häissä biisiin. Vittu. Lavalle heittää tuplahaukkaa epoa aikaa. Joo, öljyä vittu. Kroppaa. Joo, me käydään Siimin kanssa tässä treenaa, sekin on ihan hyvässä kunnossa vielä. Milloin olisi eka keikka? Onko täällä niinku PK-seudulla vai onko täällä niinku pidemmin? Joo, meillä on tuossa Helsingin jäähallissa. No, sinne sitten. Tulkaa sinne. 100%. Laitetaan viestiin. Mä laitan teille flabatiiriin. Kyllä heti paikalla. Tsekkaa. Mä otan pari hiivaa keikan jälkeen. Ai viis, 100%. Ja pari ennen. Koko ajan joku kuvaa teet, että saat vähän turvotuksi. Oliko siellä ihan 247 niin kamera tälleen? Ylipäätään kun tuli noin kamerakännykät, niin kyllähän koko ajan joku kuvaa sua. Olet ainakin tottunut siihen nyt, jos kamera kuvaa. Niin. Joo. Kyllä tässä välillä ollaan Roy Immosen Tube-kanavalla ja välillä ollaan Huvilaa Huussissa. Sä oot käynyt myös Poliisin Koukos-kanavalla käynyt pyörähtelemaan. Joo. Ja mäkin no, Roope ja Joona on Gillas tuttuja. Tubehan... Joo, Hala Gilla, joo. Et kiva tehdä Tuben sisältöä. Tuntuu, että se on niinku nykyinen televisio. Et nuoret katsoo sitä enemmän kuin jotain maikkaria. Oh, me ollaan jollain tavalla Jarekaan aloitettu vlogaamisesta. Mm. Sitten kun meillä oli niitä kiertuevideoita ja kaikki. Et silloin kun me ollaan oltu oikeastaan niitä OG-tubettajia joskus aikoinaan. Et tuo on tommonen niinku bissen nosto. Jaksaa imee ananaslonkerosit. Siihen kyllästyy helposti. Ananaksen. Tuli uutinen, tuli se joku uusi lankaa. Joo. Maistaa? En oo. Mikä se citrus lemon vai joku tommonen? Milläs autolla sä ajat? Ootsä mersumiehi? Toyota Avensis. Okei. No. Pitää vähän matalaa profiiliä tietysti. Et sä ajaa mun auton. Minkä auto sä haluis? Onks mitään? Ei oo niin väliä oikeesti loppupeleissä. Mua ei autot silleen niin hirveästi kiinnosta. Joo. Viimeinen liike edessä. Tässä alkaa olla jo aika pumppi päällä. Jätkä, tuossa mennään vielä vähän putistreeniin tämän jälkeen. Mitä jaksaa? Tänään mennään killareeneihin vielä vähän reenaa. Ei mitään, liike on lääke. Joo, kevyt. Hakekaa Roille vähän lisää painoa nyt. Tuva. Just noin. Ja sit siitä lähdet puristaa. Kyynärpäät voit vähän pitää kiinni tässä kyljäs kiinni. Tolleen. Ja siihen vaan vittu puristus, se on siihen musta kulta. Tuu hirveä puristus vaan kasvaa. Jotenkin kattoo tuolta treeneissä, kun sä mietit, että mitä vittua se rajaa, mutta se on hyvä. Sairas. Let's go. Tulee helposti. 20% painosta pois. Dropsetti. Hirveä puristus tohon. Just noin. Mikä on sun oma lempibiisi? Oma lempibiisi meidän katalogista. Joo. Varmaan Ikuinen vappu. Tai Pienissä häissä. Ikuinen vappu, vitsi se boomas silloin. Sehän oli jo lista ykkönen niin kuin vaikka kuin pitkään. Joo. Siihen tahtiin on kuule itekin nostellut maljaa tossa 16-ikäisenä. Ollut kyllä kuule, ai että, hyviä aikoja. Muista hyvät paremmat lukijabileet oli vappuna kuin toi taustalla vaan. Miten meni reeni? Reeni meni hyvin. Kiitos, että Päijä pääsi videolle. Todellakin. Mä ymmärrän, että sulla on varmaan tietysti oma työ, paljon niin kuin omaa tekemistä ja kaikkea tällaista, niin respekti, että äijä lähti messiin. Niin kuin mä aina sanoin, että jos joku pyytää mua sporttaa, niin mä lähden ilomielin messiin. Tää on mulle aina ilo. Saa tehdä saman vähän urheilla ja jauhaa nuorten bisnesmiesten kanssa vähän tulevaisuudesta. Kiitos. Kiitos. Onko sulla jotain, mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? Sulla on vapaa sananvapaus. Joo, saat ei muuta sanoa. Kuin, että liikkukaa paljon ja muistakaa pitää itsestänne huolta. Mä oon pysynyt niin kuin elämän syrjässä kiinni tämän urheilun takia. Tää on mulle tosi tärkeää.
terveisiä kaikille vaan. Kiitos, että sain tulla mukaan tähän videoon. Muistakaa urheilla.